No niin, ja viikonloppu alkaa. Toinen otos on nyt. Ensimmäinen otos meni pilalle, kun Eljami vetäisi äitin tissin näkyviin. Ei pysty laittamaan YouTubeen, kun tissi näkyy. Ei voi. Siitähän YouTube ei tykkä, kun tissi ja paljas pinta, jos näkyy. Sehän on semmoista, että kun ei voi. Jos pystyis YouTubessa näyttämään kaiken, niin minunkin kanavalla olisi näkynyt yhtä sun toista tässä vuosien aikana, mutta kun ei voi. Hei, yksi juttu. Eemi, katsotaan. Näin kun ei pysty... Eemiäkään ei voi kuvata, kun Eemillä on pippeli paljon. Ei voi sitäkään kuvata. Niin on. Pitäis vaeppa laittaa. Tai pikkuhousu. Häppä pikkait. Käypä Eemi pistä, missä pikkuhousut ja laakka. Kakka tulee. Kakka tulee. Ja äsken tuli kakka. Ei tule enää. No näin nyt kahvilla sää. Menepä isin kanssa kuuta. Menepä isin kanssa kuutamaan siihen. Kato, mikä isille on. Kato! Haetaanpa pikkua. Tule. Hei, okay. No joo. Niin, Elmi. Kylläpä ota Elmi mistään, kun se on isin muistikortti. Muistatko sinä, Elmi, se isi on keksinyt uuden laulu, elintarvikelaulu? Laulettapas elintarvikelaulu. Pitäisikö meidän ostaa elintarvikkeita? Pitäisikö meidän ostaa elintarvikkeita? Pitäisikö meidän ostaa elintarvikkeita? Mennäänkö meidän elintarvikkeita? Pitäisikö meidän ostaa elintarvikkeita? Tuliskohan tuosta niin uusi hitti. Kyllä se aina Arttu Lindemanin paskakappaleet voittaa. Niin. Seppa. Käypäpäs katsomassa mitä se ei mitään tekkö. No niin. Terve, Eemi. Terve. Mitäs Eemi? Muistatko Eemi sen elintarvikelaulun? Mitäskö me jäädään elintarvikkeita? Mitä se isi ostaa kaapasta? Sanopa Eemi. Mitä se isi ostaa kaapasta? Kaikki tuolla. Mikä? Äiti tuolla oli. Äiti tuolla oli. Äiti oli siellä. Onko se Heppa? Siellä se äiti on. Siellä se äiti on. Vielä se äiti, mutta ei sitä sen enempää. Onko siinä kuvassa niin tärkeintä, kun pää puuttuu koko ajan? Ei sitä sen enempää. Leikka! Mikä? Siellä sitä ois, mutta ei sitä sen enempää. Siellä ois, mutta ei siitä sen enempää. No, siinä on kortti. Kortti on siinä. Joo, eikö tässä?
viikonloppu. Viikonloppu alkaa tästä ja... No lisää. Eipä tässä oikeastaan sen kummosempia. Kummosempia, että... No. Tänään saatan tuossa laittaa sitten myöhemmin niin kalastusvideojakso. Varmaan kummallekin kanavalle tullaan uudelle ja vanahalle. Tälle ja sitten kalastuskanavallekin tullaan, että vähän sinne ja tänne ja näin poispäin, että ihan hyviä saalita on tullut tuossa. Tuossa niin koetetaan niistä vientää sitten jakso. Mutta ei kai tässä. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tää.